Aiemmin on ollut vallalla käsitys, että tutkimusta tehdään yliopistoissa ja sitten se jotenkin viedään yrityksiin. Meidän mielestämme tällaista kynnystä ei tule olla, vaan tutkimuksen pitäisi tapahtua samaan aikaan yrityksessä ja yliopistolla. Olen Janne Lehtinen, valmistuin Jyväskylän yliopistosta fysiikan tohtoriksi vuonna 2014. Nykyisin työskentelen Semicon Technologies Oy:ssä tieteellisenä johtajana. Semicon on suomalainen kvanttiteknologian alan yritys, joka valmistaa piipohjaisia skaalautuvia kvanttiprosessoreita. Vuonna 2023 solmimme yhteistyösopimuksen Jyväskylän yliopiston kanssa, jonka tarkoituksena on tuoda vauhtia kvanttiteknologiatutkimukseen, tuoda lisää osaajia alalle ja mahdollistaa uutta liiketoimintaa tällä teknologia-alueella. Kvanttiteknologia on nopeasti kehittyvä ala, joka voi mullistaa esimerkiksi lääketeollisuuden ja materiaalitutkimuksen. Haasteena on ollut skaalautuvuus, mutta nyt alalla edetään nopeasti. Muutama vuosi sitten keskustelin professori Juha Muhosen kanssa Jyväskylän yliopistolta. Hän on yksi maailman johtavia SpinCubit-asiantuntijoita ja työskennellyt alalla jo yli 10 vuotta. Huomasimme nopeasti, että voisimme auttaa toisiamme tutkimuksessa. Meiltä Semiconilta löytyy laitteita ja resursseja, joita yliopistolla ei ole. Toisaalta yliopistolla on tutkimusosaamista, joka auttaa kvanttiteknologian pitkäaikaisessa kehityksessä. Yksi tärkeimpiä osa-alueita yhteistyössä on ollut SpinCubit-testilaitteen rakentaminen. Nämä SpinCubitit ovat puolijohdepohjaisen kvanttiprosessorin peruskomponentteja, ja niitä pitää testata, jotta voimme tietää tulevaisuudessa, miten kvanttiprosessori tulee toimimaan. Laitteisto sijoittuu Jyväskylän yliopiston tiloihin. Semiconin roolina on ollut määritellä laitteiston teknisiä vaatimuksia, ja Semicon on ostanut mittausaikaa laitteistosta jo etukäteen, joka on mahdollistanut laitteiston rakennuksen. Näen tärkeäksi, että saadaan lisää korkeakoulutettuja osaajia ja alan ekosysteemiä kasvatettua Suomessa. Olemme esimerkiksi omassa rekrytoinnissamme pystyneet hyödyntämään Jyväskylän yliopiston jatko-opiskelijoita ja tutkijoita. Jos yrityksellä on tarvetta syvälle teknologiaosaamiselle, kannattaa ehdottomasti kartoittaa yliopiston tarjoamia palveluita asian suhteen. Yhteistyömme on avointa ja luottamuksellista. Arjen vuorovaikutuksessa syntyy uusia ideoita ja konkreettisia tuloksia. Kumppanuus on meille tärkeää, koska se tuo alalle uutta osaamista ja mahdollistaa laadukkaan tutkimuksen.